Oi vittu, mikä dilo. Anna mulle se. Paskan vitut, sinä tätä 100 lisää. Viisaat oikein lähössä. Mulle tulee ikävä. Niin. Ketä mä sitten panee? Niin no, me ollaan lähdössä kyllä tuonne bordelliin yksinäisten vuorten taakse. Pääsehän vähäksi aikaa erosta susta ja sun ruttusesta kullistas. Mä oon teitä kullien kukunimmäs. Haista vittu, saatana näppyläkiä. Sen tuu takas. Ei tuu ikävä, saatana. Helvetti perkeleensä. Tupakkaa, saatana. Oi vittu, saatana. Eikä vittu se oikein oli. Nipsu pieras. Saatana nipsu, miksi sä pierret koko ajan vittu? Voi vittu, häkäkoro. Mitä vittu, mikä täällä oikein keinuttaa? Oi perkele. Mitä vittua sinäkin piereskelet koko ajan, saatana, kun nipsukin kierre, saatana? Ai vittu, kun tuntuu hyvältä. Voi saatana, voi perkele. Menittekö te nyt sit räyttää se perkeleytin pois? Ei kun toi nipsu on tossa piernyt koko päivä. Vittu, sillä on törkeä ripuli, mene ihan yöunetkin, voi vittu. Tänne se saatana sinko perkele. Anna se tinko tänne. Juu, heti kun on työtänyt sen nipsun perseeseen, joo. No perkele. Kuten huomasimme, Nipsu on tartuttanut kaikkiin muumeihin armottoman veriripulin. Ei saatana, mulla on lakanat ihan paskassa. Oi perkele. Mä sain orgasmi. Se olikin pieru. Röökitauko. Okei. Olipas hyvät tötsyt. Niin, mutta ei vitusti kusta. Voi vittu nipsu. Nyt mä tapasin jätkä, saatana. Voi perkele. Älä kertoa tänään kusta. Voi saatana sen nipsun kanssa, kun kusee kämpän täyteen. Mitäs täällä tapahtuu? No kun nipsu on kussu kämpän täyteen. Voi vitun yökastelija, saatana. Voi vittu, kun on suoli löytänä.
Älkää vittu mulle valittako. Minkä mä sille maa, että mulla on niin perkeleen pieni rakko. Mennään nyt kädelle, saatana. Mitäs vittua? Helvetti, mitä tää kusi täällä tekee? Sitä voit kysyä tulta ihan itseltä. Mamma, auta, pierrettää. Oli muuten vitun komea pieru, mut hajo ihan vitun paha. Niinpä niin. Kyllähän tuo nipsu haisee, mutta kyllä mä pieren paremmin. Plats. Voi vittu meidän ponut.